Tervetuloa Puheenaihe-podcastiin ja tänään meillä on aiheena meemit. Puhutaan yleisellä tasolla meemeistä ja sekä tässä ajankohtaisen maailmantilanteen konfliktin kontekstissa. Ja ollaan saatu tänne vieraksi Jussi Kari, juristi. Tervetuloa. Kiitos. Ja Katleena sua tietokirjailija. Ja sitten sulla oli tämmöinen joku hauska esittely, mikä piti lukea. Maailman lyhyin asia only fans kuoraa ja mitäs kaikkea siihen kuulkaa. Joo, joo, siis kiitos kutsusta. Tämä oli tosiaan mun kaverin kehittelemä esittely, joka kuulemma pitää lukea, mutta Mä en ole ihan varma, kannattaako siihen mennä sen pitemmälle. Joo, jätetään se <laughs> tota, tota, nyt tämmöiseksi vähän inside läpäksi. Ja to, tosiaan mun nimi on Leevi Leivo ja tämä ohjelmahan on YouTubessa ja sitten Spotifyssa ja muilla podcast-alustoilla. Mutta tosiaan sä oot Jussi Juristi, niin otetaan tähän alkuun tämä niinku, kaikista tyylisin lähestymistapa tähän, eli tämä niinku, juridinen näkökulma, niin mitä meemi tarkoittaa? Tai onko sille jotain lainopillista merkitystä? ei oikeastaan, ja se tekee niin kuin meemeistä, meemeistä niin kuin juridiikan kannalta ehkä vähän vaikeaan. Eli meemihän, meemihän jos me lähdetään sieltä niin kuin ihan meemien historiasta, me päästään niin Richard tohan Dawkins, joka, joka on, on, on tämän termin kehittänyt tässä Selfish Gene-kirjassaan ja hän, hän sen kirjan loppupuolella vähän tälleen niin yleisluontoisesti hahmottelee, että voisi olla tämmöinen kulttuurillinen geeni, josta hän käyttää sitten, keksii sille nimen meemi ja, ja nyky, nykyaikaisessa käytössä sitten, kun hän, hän antaa esimerkkejä meemeistä esimerkiksi uskonnot, että se on tavallaan meemi, jota ihmiset on sitten niin kuin toistaa, että, että se, se, meemi kopioituu kulttuurissa ja toisin tai sen ja muuntuu. Se on niin kuin meemien tunnuspiirre. No nyt jos me puhutaan nykyaikaisista meemeistä, mitä meemillä nykyään käsitetään, niin useinhan ihmistä ajattelee, että se on tämmöinen niin huumorikuva ja, jossa sitten on joku tämmöinen toistuva elementti, että sulla on ehkä se sama kuva ja sitten erilainen teksti tai sulla on se sama kuva, mutta pienin muutoksiin. Ja, ja tota, sitten jos me juridiikan kannalta, niin, niin kun tämä meemi tämmöisen niin ideana, että sulla on joku tietty kuva, jossa on teksti, niin idät ei saa minkäänlaista suojaa. Mutta kukin tämmöinen sitten yksittäinen meemi, kuva esimerkiksi – niin voi saada juridista suojaa ihan tekijänoikeuden kautta. Et ne on teoksia samalla tavalla kuin joku, joku sanotaanko – vaikka Pikasson maalaus on, on niin kuin teos, niin tämmöinen viidessä minuutissa luotu hassu kuva voi sitten olla, olla niin kuin teos – se, mikä niitä monimutkaista on just tämä niin kuin muuntuminen, ja internetin lainauskulttuuri, että, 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 jos sä otat, otat, jonkun toisen tekemän kuvan, niin siinä saattaa olla jonkun toisen oikeus, joka sitä periaatteessa rajoittaa sitä käyttöä. Itse lisät siihen kuvaan jotain, niin sä tavallaan muutat jonkun toisen tekemää teosta periaatteessa pitäisi semmoisen muuttamiseen – pyytää lupa alkuperäisen teoksen tekijältä, näinhän ei tehdä. Ja tämä, tämä aiheuttaa sitten niin kuin jos nimenomaan juridisesti katsotaan, niin se aiheuttaa meemeihin ongelmia, jos niitä haluaa käyttää vaikka kaupallisesti, koska sinun pitäisi olla jonkinlainen selvyys siitä, että, että kuka se meeminen on luonut, että sä voit hankkia siihen oikeudet. Mutta jos sulla on jotain tämmöisiä menestyksekkäitä internetmeemejä, niin saattaa olla vaikka satoja erilaisia luojia, joiden läpi se meemikuva on kulkenut ennen kuin se päätyy siihen johonkin sun omaan produktioon. Tämä aiheuttaa, aiheuttaa ongelmia. Mutta tämä on niin kuin. Niiden niin kuin se juridinen, juridinen tarkastelukulma, että pitää vähän tarkastella, että, että kuka oikeastaan on tehnyt meemin ja, ja onko, se, onko se itse asiassa teos ja, ja jos on, niin mistä se, mistä se on tullut. Kenellä on oikeudet siihen, kuka saa päättää sen käytöstä. Usein netissä tämä ratkaisee että ketään ei kiinnosta, <laughs> mutta mut sitten jos me aletaan tehdä niinku rahaa jollain meemin, niin sitten se muuttuu vaikeammaksi. Tuossa tulee heti kanssa tuo internet niin konteksti, mutta eikö just tämä Dawkins niin kehittänyt sen termin jo ennen niissä internetin aikaa? Eli kyllähän meemithän voi olla jotain, mitä me vaikka kehitettäisiin ehkä tässä podcastissa Joo. joku juttu, ja siitä tulee meemi, että se ei olekaan internet -juttu kyllä. pelkästään. Kyllä, kyllä. Joo, siis se on nimenomaan, nimenomaan tämä, että, että, että nykyään kun puhutaan meemeistä tämmöisen hassuina kuvina, in, kuvina internetistä, niin se on ehkä vähän vajavainen se, se näkökulma. Eli nimenomaan niin kuin Dawkinsin, Dawkinsin näkökulma oli, että se on... Se on kulttuurillisen tiedon välityksen yksikkö samaan tapaan kuin geenihän ei ole koko ihmisen perimä, vaan ihmisessä on tietysti kuinka monia erilaisia geenejä, jotka vaikuttaa. Niin, niin tota, esimerkiksi Dawkins on tosiaan sanoi, että uskonto on meemi. Et se, on, se, on, se, on, asia, joka, joka on niin kopioita helposti kopioitavissa ja niin se kopioituu myös aika helposti ja se voi muuttua. Eli jos me katsotaan uskontoa, niin meitä löytyy, löytyy niin kuin abrahamilaisia uskontoja, mihin on kristinuskoja, on islamia ja, ja, ja on juutalaisuus, ja, ja kristinuskosta on eri haaroja, ja, ja tota, e, islamista on eri haaroja, ja, ja juutalaisuudestakin on erilaisia lähestymistapoja, niin näissä kaikissa on sitten vielä sisällä erilaisia elementtejä, esimerkiksi onko olemassa helvetti, e, ja, ja jos on, niin millainen se on, pitääkö saarnata sitä uskontaa et, eteenpäin. Ja kaikki on tavallaan niin kuin omia meemejään sen, sen, lisäksi, että se koko uskonnon käsite itsessään ja se uskonnon sisältö on niin kuin meemi. Eli tämä kieli on meemi. Ihmiset, ihmiset oppii, oppii kieli, ja ne kopioi toisilta ilmaisuja. Nämä kaikki on meemejä. Ja, ja niin kuin, eli, eli tämä meemin käsite on itse asiassa todella, todella niin kuin laaja. Ja mä oon käsittänyt myöhemmässä tutkimuksessa sitten, kun se oli tosiaan 70-luvulla Dawkins – niin väläyttiin väläytti jotenkin vähän niin sivuviitteenomaisesti Joo, tämän meemin kyllä. käsitteen. Niin tota, myöhemmin on silleen kai rikastettu, että uskonnoista puhutaan jo, että ne meemipleksejä. Että ne on, niin kuin, ne on niin isoja meemikokonaisuuksia, jotka koostuu pienemmistä. Joo, oot oikeassa. Oot oikeassa näin, näin, näin. olen, olen kuullut tämän meemipleksi. Mm -hmm. itse asiassa että, et, kun, kun tuohon Dogisin Selfish Geniin itse tutustuin, niin se oli joku tämmöinen uusi versio, 2000, oisko ollut kaksi. Ja se alkuperäinen on tosiaan 76 vuodelta. Ja, ja tässä uudistetussa pain painoksessa olisiko, olisiko ollut, että sittenkin sanoi, että on niin kuin meemi, meemipleksi. Mutta et, et kaikki, kaikki tämmöiset on, on niin kuin asiat, joita ihmiset kopioi kulttuurissa, joita ne toistaa, niin, niin on niin kuin meemejä. Et, et sehän tässä pitää niin kuin muistaa, kun puhutaan meemeistä, että Dawkins, hän on eh, evoluutiobiologi. Hän on tullut tunnetuksi ehkä näin niin kuin nykyaikana lähinnä tämmöisen niin kuin hyvin, hyvin sanotaanko tulisena niin kuin uskonnollisuuden vastustajana, uskonto, uskontokriitikkona, mutta että evoluutiobiologia on se, mikä hänen koulutuksensa on. Hän niin kuin siinä kontekstissa tavallaan tässä Selfish Genissä, sen jälkeen, kun hän on tykittänyt ties kuinka paljon näistä niin kuin, geeneistä niin sitten tosiaan, kuten Katleinenkin totesi, niin se on vähän tämmöistä hänen yleisluonteista pohdintaa siinä kirjan loppupuolella. Että niin, että voisi olla myös vähän tämmöistä, mutta se pitää ymmärtää, ymmärtää nimenomaan sen evoluutiobiologian kautta. Ja hän tavallaan niin tuothan evoluutiobiologian kulttuuriin, että, että miten kulttuuri elää, miten me kulttuurillisesti välitetään tietoa, miten se tieto muuttuu, miten me toisinnetaan sitä. Ja, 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 ja tämä, niin jos puhutaan sitten niin nettimeemeistä, just tämä hassukuva ja, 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 niin kuin teksti, niin se on hyvin pieni osa siitä, mitä sille meemillä on alun perin tarkoitettu. Mutta ehkä arkikielessä se on se, mitä monet sen kokee. Vai miten sä, Katleena, viestinnän ammattilaisena, niin näet tuon meemin niin arkikäytössä, että mitä se tarkoittaa? Joo, kyllä se arkikäytössä on nykyään kiteytynyt, niin kuin Jussi sanoo. se alkaa tarkoittaa hassua kuvaa, jossa on teksti tyypillisesti netissä kiertävää. Ja jos mä nyt tekisin sanakirjaa, mä en ole tsekannut itse asiassa, mitä kielitoimiston sanakirja sanoo, niin mä väitän, että siinä voisi olla meemisanalla kaksi eri merkitystä. Et toinen on tämä alkuperäinen 70-luvun laajempi käsite, mikä on mun mielestä superkiinnostava. Mutta silloin nykyään tällainen tietty alamerkitys, aika spesifi. Eli kun ihminen sanoo, että jaettiin meemejä, niin kukaan ei tarkoita, että jaettiin uskonnon opinkappaleita, <coughs> <Joo, ei, tos> vaan, kyllä. vaan se tarkoittaa just tätä kuvaa, jossa on teksti. Ja sehän välittää ihan törkeä määrä merkityksiä. Siis sehän on aivan superkiinnostava tämä uusi meemikulttuuri. Voiko sanoa, että meemeillä niin me, me meillä, just tässä meemikulttuurissa on, että ne on jotakin semmoisia kuvia tai vastaavia, joilla on jotakin vähän niin kuin kirjoittamatonta merkitystä. Tai siis sellaista, mitä ei ole jotenkin niin kuin sanatarkasti määritelty, mutta se on, mitä niin kuin oletetaan, että ihmiset – jotka jakaa saman kulttuurin, niin sitten ymmärtää kuitenkin samalla lailla. Joo, joo siinä pitää tietää esimerkiksi vaikkapa se, että voi olla tietystä leffasta jokin kohtaus, pysäytyskuvia neljä kappaletta josta ja sun pitää tunnistaa, että tämä on Taru Sormusten herrasta leffasta, jos sä tiedät sen kontekstin. Mutta sitten toisaalta kaikkien ei ollut pakko nähdä enää sitä alkuperäistä, mistä se kuva esimerkiksi on lähtöisin, koska kun sä oot nähnyt samasta aiheesta, saman meemikuvan käytettynä 10 kertaa, 12 kertaa, niin sä oivalat jo, mikä tämän rakenne on. Mitä tällä meemillä yleensä sanotaan? Onko se aina tämä mainoskuva taaksepäin katsova poikaystävä, missä aina sitten on, että mitä kaipaillaan ja kuka paheksuu? Ja me opitaan toistamaan sitä. Joo. Joo, siis niin tässä jotkut on, jotkut on, niin on, nähnyt puheenvuoroa, missä jotkut on todennut, että, meemeissä, nimenomaan näissä nettimeemeissä on päästy jo samanlaiseen tilanteeseen, kuin sanotaan klassisessa maalaustaiteessa esimerkiksi, missä, missä niin kuin, kun on ollut erilaisia tällaisia niin kuin maalaus, tyylisuuntien muutoksia, niin ne tavallaan on kommentoineet siellä niillä omilla maalauksillaan niitä vanhempia teoksia ja, ja sanonut vaikka, että tämä vanhempi tyylisuunta oli, oli ihan, ihan, tota, ihan, huono ja se on täysin niin kuin menettänyt merkityksensä nyky, nykyajassa. Ja, ja tota, tai et, et nämä vanhat maalaukset oli paljon parempia kuin, kuin tämä, mitä nykyään tehdään. Ja tämä tavallaan niin kuin näkyy joissain maalauksissa No, no sen alan asiantuntija, mutta että et se on ollut maalausta edes tämmöistä. Ja nyt sitten taas meemeissä, nimenomaan nettimeemeissä, niin näkyy sitä, että meemi tavallaan saattaa, sulla on meemiformaatti yksi, just vaikka tämä toista, toista naista katsova poikaystävä meemi, joka, joka sitten tavallaan se, se hänen hänen tyttöystävänsä on joku meemi yksi ja sitten poikaystävä katsoikin jotain toista meemiformaattia sille, että ai, ai että kun nuo vanhat meemit oli niin kuin paljon parempia. Eli, eli tavallaan ne meemit kommentoi silleen toinen toisiaan. Niin no, ja jos sä tunnista, metameemejä. kyllä. Jos sä tunnistan niitä meemejä, niin näistä on ole mitään hauskaa. Mutta sitten kun, sä, sit, sä ymmärrät, että että tämä meemi tavallaan kommentoi tota ja lainaa tuolta ton, niin kun, toisesta meemistä ton, ton niin kun formaatin ja tuolta kolmannesta punchline, niin niistä tulee, jos on niissä jutuissa mukana, niin niistä tulee tulla aivan äärimmäisen hauskoja. Mutta sitten jos sä koitat selittää sitä jollekulle toiselle, joka ei tunnista niitä, niin ne on silleen, mikä tässä on hauskaa, <laughs> koska se ei va, se, se, hän ei niin ymmärrä, ymmärrä sitä, että mitä kommentoidaan, kuka kommentoi, miksi kommentoi ja mi, mi, mikä tavallaan on siihen, siihen meemiin sisäänrakennettu odotus ja, ja mi, mitä niin kuin, mikä odotus sitten murretaan yleensä jollain yllättävällä tavalla. Niin tä, tä, se, se menee hyvin nopeasti tämmöiseksi aika – mielenkiintoiseksi. Ja, sitten sittenhän tässä tulee se, että siis meemin selittäminen menee aina pieleen samalla lailla kuin vitsin selittäminen. Joo. Et joka kerta, jos lähdetään jotain vitsiä tai jotain sketsiä purkamaan auki, tämä tässä nauratti, kun sitten noin, niin ketään ei naurata enää. Niin meemissä on sama juttu. Jos, Joo. se, jos sen purkaa osin, niin se lässähtää. Ei se, Kyllä. ole, se on enemmän kuin osiensa summa. No jos, jos me mietitään, mietitään, tätä niin kuin vitsien ja meemien yhteyttä, niin, niin niissähän on, on tavallaan se, että no kaikki tietää nämä suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen meni saunaan ja vitsit. Koska mm. jokainen... Meemi sekin. Se, se on, mm. sekin on meemi. Mm. Ja kaikki tavallaan pystyy, pystyy niinku luomaan jonkinlaisen, vaikka niinku, jos mä nyt sanon Katlianalle, että kerro tämmöinen suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen vitsi, niin aivan varmasti tulee jotain. Koska kaikki on, kaikki on niitä lapsuudessaan kuulunut niin paljon. Ja siinä on aina se tietty oletus, että nämä kaksi kaksi niin kuin, muuta kansalaisuutta, ei välttämättä olisi ruotsalainen ja norjalainen, saattaa olla, olla tota, amerikkalainen ja venäläinen tai ranskalainen ja italialainen. Ja ne tekee yleensä jotain niin kuin, omalle kansallisuudelleen stereotyyppistä. Ja sitten tulee suomalainen, joka tavallaan muuttaa sen, sen niin kuin, ä, jutun, että et, et, tekeekin jotain hassua. Mm. Ja, ja, tavallaan se, se on nämä kansallisuudet, niin se virittää sen kuulijan siihen tiettyyn, niin kun sille muodostuu tietyt oletukset, että se vitsi tulee sillä kolmannella kansallisuudella, joka on sitten yleensä on suomalainen täällä Suomessa. Ja, ja samalla tavalla meemeissä on tietty rakenne, että se virittää, nyt edelleen puhun näistä nettimeemeistä, että se virittää tota, niin kun ihmiset odottamaan tietynlaista käännettä tietyssä kohtaa. Eli, eli se, se – Niissä on tämmöisiä niin odotuksia. Ja esimerkiksi on, nimenomaan se pitää esimerkiksi mennä niin, että et yläteksti on setappi, alateksti on punchline kyllä. tyypillisesti. Että se voi kääntää sitä toisinpäin. Ja jopa fontin vaihtaminen on monesti vähän kökköä. Jos joku tekee meemin, jos on kaunokirjoitusta, niin ei, ei se, Joo, ei. se ei ole kyllä ihan oikein. Ei, ei. Se, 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 loukkaa, se, loukkaa, kyllä niin kuin meemit, tai on, sen pitää olla sillä impact-fontilla, Ni, all capsilla. Ehdottomasti impact. <laughs> Sitten on jotain meemejä, mitkä toimii sekä netissä että niin kuin IRL tai siis niin kuin ihan niin sanotusti oikeassa elämässä. Siis mulla tulee mieleen esimerkiksi, että popparit esiin. Siis mm -hmm. jos mä sanon popparit esiin, niin kaikki tajuu, mutta se on myös semmoinen nettikuva, mikä kertoo. Niin, joo, on, se myös on, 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 kyllä. Joo, Joo, et erittäin on niinku hyvä Sitten on että ne voi olla tosi tavallaan myös monissa formaateissa, mutta se sama juju on. Joo, on, on, on. Ja sitten voi puheessa viitata ylipäätään, että jos tässä tapahtuu jotain pöyristyttävää, mä oon silleen, että oottakaa, kun Hitler kuulee tästä. Joo, mm. joo. Niin te tiedätte heti, kun puhun sitä videosta. Kyllä. Että joo, tämä on tosi mielenkiintoista kyllä. Miten tota, jos miettii niinku sitten tää viestintää, niin ketkä käyttää meemejä ja ehkä niinku missä, mitä tarkoituksia, tai tarkoitusperia voi olla sillä, että sit käytetään meidän, viestinnän keinona. Mm -hmm. äh, jos py pysytellään yhä tässä nettimeemien kuva- ja tekstin yhdistelmässä, niin kyllähän tässä on ihan selkeä sellainen ikäluokkaero. Ja mä itse olen huomannut, mä oon siis 75 syntynyt, eli ottakaa 46, niin mä olen huomannut, että mun ikäluokka jakaantuu. Että on sitä sakkia, joka käyttää meemejä tosi paljon ja sitten on sitä sakkia, jotka on sillä lailla, että minä sain kännykkääni tämmöisen kuvan. Ja tämä pali hassu, minä näytän tämän sinulle. Ja sitten musta hauska anekdootti. 70 kesken, eli mun vanhempien ja heidän kavereitsa kesken. Hekin kierrättää meemejä kännykässä, mutta se valikoima on eri kuin mitä Joo. netissä. Joo, toi on, toi on mielenkiintoinen. Siis näitä näit löytyy tämmöinen niinku boomer tietyllä tavalla. Tai mä oon huomannut, kun kaver, kaverit on, on, niinku 30 molemmin puolin. Ja, ja tota, useiden vanhemmat on sitten just tota, niinku, sinne 6-70 ja, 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 ja vähän vanhempia. Ja, ja, tota, se huomaa, niinku, että tämmöisten ihmisten niinku, netin käyttö, se miten ne kommentoi asioita, niin se, se niinku, eroaa siitä, miten, miten nuoriso, nuoriso, ja nuoriso on tässä just niinku 40-45 ja siitä alle – katlen sä enää nuorissa. mutta sen se, se, se tavallaan huomaa, että et, et just toi, mitä sanoit tuosta niinku meemien käytöstä, että se on silleen, että kattokaa, tuli tämmöinen hassu kuva. että <löytä> me et, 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 niinku, kun mennään tarpeeksi vanhoihin ihmisiin, niin he ei tavallaan niinku tajua sitä, että se on että siinä on meemi, että sillä on joku historia ja että sillä on joku tämmöinen niin kuin formaatti, mitä se toistaa. Ja, ja se, sen huomaa näiden ihmisten niin kuin reaktioista sille, että onpa hassu kuva, että tämä pitää näyttää muille, eikä ne välttämättä niin kuin – tajua sitä, että, että jos mä laitan vaikka mun kavereille jotain meemejä, niin, niin se on tavallaan tietynlainen oletus mulla, että ne tietää, että – liittyy sen saman meemin niin kuin jatkumoon. Että nyt siitä meemistä on tullut uusi muunnelma johonkin ajankohtaiseen aiheeseen liittyen esimerkiksi. Se tavallaan niin kuin lisää sitä hauskuutta, että tämä on se sama juttu, mitä me, tai se melkein se sama kuva, mitä me ollaan lähetelty ees taas. Mutta sitten taas kun mennään niihin, niihin tota vanhempiin ihmisiin, niin he, he tavallaan niin luulee, että tämä on joku aivan uusi ja Joo. yksittäinen niin kuin hassu Joo. kuva, eikä ne tajua sitä kontekstia siellä. Joo, se on tosi hauska. Mutta mut sitten tämä jatkokysymys, se mitä sä Leivi äsken kysyit, että et no, mitä näistä ajetaan takaa? Niin, tota, mä sa Mun spontaani vastaus, ja mä en oikeasti miettinyt tätä hirveästi, mä sanoisin, että se on näkyvää piilovaikuttamista. Ja näkyvällä mä tarkoitan sitä, että se on tosi usein julkista ja netissä tapahtuvaa ja, ja jaetaan eteenpäin ja yksi yks meemi lähtee todella laajasti liikkeelle. Mutta se on sillä lailla piilovaikuttamista, että se ei ole niin suoraa, että sanotaan esimerkiksi, että Venäjä nyt tekee väärin, Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, lopettakaa sota. Vaan se on pikkusen mutkan kautta sanottu metaforisesti, meemin avulla, vaikkapa Venäjää vähätellen, Venäjää pilkaten, Ukrainan urheudelle nauraen. Niin se on sillä lailla mun mielestä hauska, se on silti implisiittistä. On, implisiittistä jo. ehkä enemmän kuin piilovaikuttamista. Joo, on, voisiko, jos haluaisi nyt kuulostaa tosi fiksulta, niin sanon, että se on on tavallaan jopa niin kuin sokraattista, että sokraattinen metodihan koulutuksessa on sitä, että esitetään kysymyksiä, ja käsketään tavallaan perustelemaan niin, että se, se, jota opetetaan, niin hän joutuu itse tekemään sen aivotyön. Ja, ja siinä niin kuin sitten, sitten hän oivaltaa ne asiat. Niin hän toimii tavallaan samalla tavalla, että et siihen on se sokraattinen metodi piilotettu sisään, että et sä annat tavallaan niin – just sen, sen, sen ja sitten lataat siihen sen tiedon, minkä haluat ja sitten – kun se iskeytyy sen jonkun havainnoitsijan tota, silmille, niin hän tavallaan itse yhdistelee ne asiat päässä, joten hän tavallaan niin kuin itse oivaltaa sieltä, haha, että nyt haluat sa sanoa tätä. Eli, eli toi on kyllä ihan, ihan, ihan totta, että, että varmaan nimenomaan tuolla tavalla me, me käytetään. Sitten tietty toinen, mikä on aika ilmeinen, niin on, on tavallaan semmoinen, mikä joskus näyttää vähän hassulta. Minun mielestä on tavallaan tämmöinen, että halutaan niin kuin profiloitua, että ollaan tämmöinen nuorekas, nuorekas brändi. Me käytetään meemejä, koska tätähän tämä nuoriso tekee että vähän sama kuin joku kymmenen vuotta sitten, niin joihinkin, joihinkin tuottaisia alkoi tulla. Ja tämä OMG, LOL, lyhenteitä, <sum> että, että tavallaan sillä <summe> niin Puhumme nuorisoa. Joo, puhumme <sum> nuorisoa. Että, että tavallaan tämä, että jos laitetaan meemeä, varsinkin jos ei tajuta, mitä ollaan tekemässä, että ei ymmärretä niitä meemejä, niin sitten tulee just semmoinen, että, että, tota, jaha, että siellä, siellä nyt sitten tota, joku mistään mitään tajuamaton Tanta tai pappa, niin koittaa olla tosi, tosi niin kuin nuorisomielinen. Nuoriso Miten teidän mielestä tuosta tuli mieleen, että organisaatiot, jos miettii organisaatioiden viestintää, osaako ne käyttää meidän tai tuleeko teille mieleen vaikka jotain esimerkkejä, että olisi jotakin organisaatioita, mitkä on jotenkin tosi hyvin käyttää meidän, meidän omassa viestinnässä? Vai onko se, onko se niin kuin ne edes organisaatioiden juttu vai enemmän sitten ihan niin kuin henkilön? Ehkä vähän yllättävä, mutta Suomen verottaja – heidän, heidän viestintänsä Twitterissä, sit, siitähän on puhuttu paljon. Heillä on, niin kuin, heillä on todella niin kuin taitava heidän, heidän someviestintätiimi. Et he, he, vaikka verottaja voisi kuvitella, että se on varmaan niin kuin se harmain ja tylsin niin organisaatio, mikä voi olla, niin, niin tota, heillä on kyllä se, se tämmöinen someviestintä erittäin hyvin hallussa. He käyttää meemejä, meemejä, oikein, he muodostaa niitä ja niin kuin käyttää siihen effort, Toinen, toine mikä on niin tämä Helsingin, mikä tää on kaupunkiympäristö. Joo, entinen rakennuslaitos, Raken, rakennusvirasto. Joo, entinen joo. rakennusvirasto. Ne on ehkä organisaatioina niin kuin kaksi kärkinimeä, mitkä tulee mieleen. Ehkä vähän yllättäviä, että, että jos miettii just verottaja ja joku kaupunkiympäristön toimiala, jotka on silleen – huhu, että maistan jo pölyn suussani, niin, niin tota, he, he on niin, ehkä se on toisaalta heiltä niin kuin hyvä, hyvin vedetty sille, että he on itsekin ehkä tajunneet, että tämä on aika, aika kuivakka ala ja he on niin kuin päättänyt, että tähän pitää panostaa ja he tekevät se hyvin. Mutta heillä on toisaalta se etu on, he eivät myy mitään, okei okay, he totta. myy tietenkin niin tarvettaan, mutta se, että jos kaupalliset yritykset yrittää käyttää meemeä, niin Mä luulen, että sieltä tulee aika nopeasti vastaisku. Se on, koska sitten kun me meillä yritetään myydä jotain, niin se on vähän tämmöistä no, kulttuurin kaupallistamista, missä Joo, saattaa tulla ei. vastareaktio aika vahvasti. Yksi, missä mä olen nähnyt kaupallisten yritysten käyttävän ihan, ihan hyväksyttävällä tavalla, kun ajattelet giffien käyttö, sehän on kans meeni, vastaan giffillä. Niin mä olen katsonut, aika moni tämmöinen teleoperaattorin asiakaspalvelu, kun Twitterissä suljetaan asiakaspalvelupiste kello 18.20, niin siinä usein näytetään joku Johanna sieltä, että hei, kiitos työpäivästä aikapainoa nukkumaan, sitten siinä on joku pieni gifit jostain. Niin sen he osaavat, mutta se onkin siinä kohtaa, kun he eivät enää myy mitään. Se on enemmän vaan tämmöinen niin kuin hyvästely. Joo, tämä on itse asiassa, itse asiassa hyvän pointin otit, otit esiin, koska tämä, tämä totta, meemien, meemien niin kuin kaupallinen käyttö, niin josta itse, itse olen jonkun verran kirjoittanut, niin ensinnäkin no, siinä on tämä tekijänoikeusaspekti, mistä puhuin. Eli aika usein internetissä vallitsee vähän tämmöinen kirjoittamaton sääntö, että et on, on tota sallittu käyttää muiden matskua ö, epäkaupallisessa tarkoituksessa jopa hyvin paljon. Ja et, et siitä ei yleensä, tätä nyt ei tietenkään, ei, ei, ei voi sanoa, että tämä on täysin niin kuin pitävä sääntö, mutta et, et epäkaupallista käyttöä, käyttöä siedetään tosi paljon. Mutta sitten kun sä alat rahaa sillä, niin sitten joku meemi, me, meemien tekijä joita siis voi olla kymmeniä, niin, niin helposti niin kuin vetää siitä herneet nenään. Ja, ja mä tiedän, että et, et jossain niin kuin näillä internetin kuvalaudoilla on organisoitu – erilaisia häirintäiskuja sellaisia firmoja kohtaan, jotka, jotka tavallaan on vaan kattonut. ja tässä on tämmöinen uusi niin kuin huippumeemi, me otetaan toi käyttöön ja ruvetaan tekemään rahaa. Että et sitten niin internetin nämä äänekkäät – mutta no, ne piilossa pysyvät, mutta äänekkäät, jos he haluavat olla äänekkäitä massat, niin nousee sieltä tämmöisen vastaisku, että tämä on tavallaan meidän omaisuutta, tämä on meidän ja Jos te alatte tehdä tällä rahaa, niin te tulette muuten katumaan sitä. Eli, eli tota, se, se on nimenomaan tuo kaupallinen. Puoleen, minkä Katlana mainitsi, että, se, sen, sen niin asioiden myyminen, kun meemeihin yhdistyy raha, niin silloin yleensä ne ihmiset, jotka on ollut mukana tekemässä niitä meemejä, niin hekin on silleen, että hetkonen, että tässä kulkee muuten raja, että tämä ei ole ihan vapaata riistaa. Niin, mun työllä ei tarvitse rikastua muiden. Kyllä. Tuosta tulee mieleen siis yksi trendi, mikä on, mä en tiedä, oletteko yhtään perehtyä, mutta siis tämä NFT, non token, eli siis – siinä kaiketi menemättä teknologisiin juttuihin, niin se idea olisi just se, että sä pystyt helpommin kaupallistamaan itse luomaasi internet -taidetta. Joo, näinhän se periaatteessa menee, mutta se mitä, mitä käytännössä on tapahtunut, niin, niin tämmöiset NFT, NFT-huijarit on tavallaan niin kuin mintannut, kuten termi kuuluu, niin muiden tekemää taidetta ja alkanut myydä sitä sitten itse. Eli, eli se on niin kuin, Rikkoo kaikenlaista tämmöistä niin internetkulttuuria internet vastaan, että sä, sä niin kuin nappaat jonkun toisen teoksen ja alat myymään sitä niin kuin omana tai sillä tavalla, että sä joka tapauksessa saat ne rahat. Et, et se, se, sitä niin kuin pidetään aika, aika, aika törkeänä. Ja, ja sitten toisaalta no, menemättä NFT sen tarkemmin, niin se No joo, voisi vois varmaan rakentaa sinne, että jos sä rakennat toisen NFTn päälle jotain, niin sitten siihen jollain smart contractilla rakennetaan, rakennetaan semmoinen, että se antaa siivun sen alkuperäisen NFTn tekijälle, että sä pystyt kerrostamaan näitä. Mutta et, et se ehkä joskus. Niin. Pitkä tuotanto, alihankinta alihankintaketju, Kyllä. tyyppinen ratkaisu. Mm. Joo, mitä sitten yhteiskunnallisessa keskustelussa nyt, koska yksi, mitä ihan tällä olisi miettiä omaa kokemusta, niin jos nyt vaikka seuraa jossain Twitterissä niin kuin keskustelua eri ajankohtaisista aiheista, niin sitten kyllä meemit on kanssa yksi semmoinen, että jos näkee, että joku ihminen laittaa jonkun meemin johonkin asiaan, niin siinä, se ainakin itselle luo aika nopeasti semmoisen hetkellisen mielikuvan, että, että tämä varmaan niin kun kuuluu tähän ihmisjoukkoon. Tai tämä on varmaan sitten joku vasemmistolainen tai okei, tämä on varmaan joku kansallismielinen, kun se laittaa tällaisen meemin tähän. Niin miten te näette yhteiskunnallisessa keskustelussa meemit? Joo, joo. Siis ihan ehdottomasti meemit ovat keino signaloida omaa heimoa. Joo. Siis ihan, ihan selkeästi. Ja ihmiset jakaa. Ja sitten vielä se käy niin, että kun omissa kuplissa jaetaan tietynlaista meemisisältöä, se voi olla vaikkapa Sanna Marinia kritisoivaa meemisisältöä tai intersektionaalista feminismiä kannattavaa meemisisältöä tai mitä se onkaan. Niin ilman muuta. Sitä me... jaetaan omassa kuplassa ja viestitään eteenpäin, että mä kuulun heimoon. Ja, ja nämä, nämä meemit, jos me mietitään tässä niin laajemmassa kontekstissa, niin esimerkiksi tämä, että, että tuota meidän, meidän työpaikat – ja na-, sosiaaliturvat ja naiset vievät maahanmuuttajat, sehän on meemi. Se, se sitä toistellaan ja se saattaa olla, että nyt se, nyt se vie ne työpaikat tai nyt se vie ne sosiaalituet tai nyt se vie vaan ne naiset. Mutta se, että tulee se paha maahanmuuttaja, joka tulee vie meiltä suomalaisilta asioita, joka kuuluu meille, niin sehän on tavallaan niin kuin, se on meemi. Ja, ja ei tarvitse kertoa, että minkä, minkä niin kuin ryhmän meemi se on. Et, et harvemmin näet jotain vasemmisto, tai vasemmistolaisia tai vihreitä käyttämässä tätä meemiä paitsi pilkatakseen sitten niin tämmöistä kansallismielistä oikeistoa, että, että, jaa, jaa, että siellä on nyt varmaan taas se tota, sosiaaliturvan vievä, vievä maahanmuuttaja sitten, voidaan niin kuin ironisesti sanoa, kun on joku maahanmuuttaja, joka on päässyt mut taa, pitkälle. Mutta just näin siis, jos, jos ja, ja, joku jakaa niin sanotun vastapuolen meemin, se pitää aina jakaa kommentin kanssa – että katsokaa nyt, mitä ne tekee. Tai en tätä kannata tai muuta. Nimittäin nyt, oli, nyt en yksilöi poliitikkoa, mutta niin tota, Facebookissa oli julkinen jako eräältä demaripoliitikolta, ja hän jakoi tämmöisen niin pro-Venäjä-tyyppisen meemin, joka kritisoi yhdysvaltalaisia varakkaita ihmisiä. Että se oli tämmöinen niin, pro-Venäjä-meemi, ja hän jakoi sen ilman selityksiä, ja se oli tämmöistä oikein kunnon Putin-propagandaa. Niin siitä syntyi ihan valtava keskustelu. Mä katsoin, että siellä oli yli sata kommenttia jo Facebook-keskustelussa, varmaan venynytkin, koska hän ei selittänyt sitä, hän ei taustoittanut – että itse mä en ajattele näin, mutta katsokaa, mitä täältä tulee. Joo, toi, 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 toi on ihan mielenkiintoinen huomio, koska, koska just näin se menee, koska niitä aina välillä näkyy, että joku poliitikko astuu, astuu miinaan sillä, että, että hän jakaa tämmöisen vastapuolen meemin. Ja jos ideana onkin ollut se, että kattokaa millaista tavaraa noin niin syytää, niin, niin jos sen vaan jakaa niin tollaisenaan, niin, niin, niin siitä tulee hirveä halua. Toinen, mikä on hauska – Hauska, mitä mä huomannut, se ei ole hirveän vahva, vahva niin kuin signaali, mutta sanotaanko, että tuolla niin kuin internetin kuvalautapuolella, mitä tietyllä tavalla voidaan pitää tämmöisen niin kuin omanlaisena meemikehtona, ei tietenkään yksinomaisena, mutta sieltä tulee aika paljon meemejä. Varsinkin on tullut ennen, niin löytyy tämmöisiä niin kuin näkemyksiä, että meemejä ei pidä sekoittaa politiikkaan. Et, et, et politiikan tekeminen meemeillä on niin kuin väärin, että jos sä alat jakaa jotain tämmöistä niin sisältöä, mikä selkeästi ottaa niin poliittista kantaa, niin se on niin kiellettyä, että pysykää pois sieltä. Mutta eihän, eihän, se ei, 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 tietenkään. itse, itse seurailen, seurailen, muutamia meemitilejä, meemitilejä tota, tuolla Instagramin puolella. Yhdellä on tämmöinen hyvin selkeästi, niin kuin, siis tulee kaikenlaista satunnaista meemiä, mutta myös sanotaanko vasemmistolaista suuntautunutta meemiä, että, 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 että on, on, keksinyt, keksinyt tota, että, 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 että niin kuin vuokranantajat – ja tämmöinen asuntojen vuokraus, niin se on aivan selkeästi saatanasta. Että tulee erilaista yleisesti niin vuokraamista, asuntojen vuokraamista vastustavaa materiaalia. niin kuin Joo, kyllä mäkin voin olla kusipää, mutta mä en ole niin kusipää, että mä, ostaisin asunnon ja antaisin sen jonkun käyttöön vaan rahaa vastaan. En mä nyt sentään mikään vuokranantaja ole. Joo. Niin kuin tämän tyyppistä materiaalia. Hmm. Ja sitten sit löytyy kaikenlaisia… Aika niin kun... poliittista vaikuttamista ja yhteiskunnallista vaikuttamista. on joo. On siis selkeästi tämmöistä niin niin vasemmistolaista asuntopolitiikkaa, että asuntoja pitäisi vapauttaa Ja, Joo. Ah, Tuohan on aika överiksi vetämistä myös. Tai minusta tuntuu, että suurimmalla hmm. osalle toinen tavallaan menee niin överiksi, että se on sen takia hauskaa. Hmm. On. Ja siis se… Kyllä. Ja, ja nyt, nyt me taas päästään sinne meemin alkuperäisen merkitykseen, eli se on kopioitu vaan tai se on kopioitavissa, mutta se on myös kopioitu vaan. Eli, eli mikä näillä on se ero on ensinnäkin se, että se, että se on – kopioitavissa, että sä pystyt tekemään sen, mutta se, että se on kopioitu vaan, niin tällä itse ainakin tarkoitan siis sitä, että – se sisältää semmoista, se on sillä tavalla tehty, että ihmiset haluaa jakaa sen. Ja tavallaan niin kuin se, että sulla on – humoristista sisältöä, niin sitähän ihmiset haluaa jakaa. Esimerkiksi voin, voin kertoa, että en ole itse ihan hirveän vasemmistolainen, mutta silti mä seuraan tätä tilin, mistä tulee aina tämmöistä vasemmistopropagandaa, koska se on mun mielestä tosi hauskaa. Ja, ja niin kuin tavallaan jopa tosi absurdia, että, että tulee, tulee niin kuin tällaista täällä sisältöä, mutta tavallaan niin kuin ymmärrän, ymmärrän sen, niin sitten me päästään jos mietitään niin kuin propagandaa yleisessä mielessä, niin propagandallehan ei ole mikään vaatimus se, että, että propaganda tavallaan niin kuin olisi huomaamatonta, vaan se perustuu siihen toistoon. Ja, ja et se propaganda voi olla täysin niin kuin ilmeistä, että tämä on nyt propagandaa. Jopa absurdia. Jopa ja absurdia. Niin epärealistista. Esi mun mun, mun suosikki esimerkki tästä, tästä on tota... Yhdysvaltain toi merialka väki, heillä on slogan. Tiedättekö mikä se slogan on? Se on Global Force for Good. Ja, ja, nyt niin kuin menemättä siihen, että onko Yhdysvaltain merialkaväki niin kuin oikeasti tämmöinen global force for good, onko se hyvän asian puolesta ympäri maailman, niin kaikki ymmärtää, että tämähän on nyt niin kuin aivan selkeää <coughs> propagandaa. Mutta täällä minäkin tavallaan ihan vain jo kertoakseni tämän, niin, niin levitän tavallaan sitä sanomaa, että tästä asiasta ei edes voi puhua, ilman, että sä levität sitä, sitä sanomaa. Sitten että no, no, mutta eihän, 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 nyt merijalkaväki voi tehdä mitään väärin, koska ne on global force for good. Ja, ja tavallaan tällä tavalla se niin toimii se, se tota, memetiikka, että, että, että näitä juttuja halutaan kertoa, että halutaan jakaa, koska ne on, ne on hauskoja. Sillä tavalla ne vaikuttaa. Ja sitten tarjolla on, jos ajattelee, että on tarjolla valmiita meemiä, se, se, mikä niin meemiä lisää sen jaettavuutta on se, että sun ei tarvitse tehdä omaa. Totta. Niin, sä, voit ottaa muilta ja jakaa sen. Ja sitten vielä, kun sitä valikoimaa on, että et sä voit löytää jonkun tuollaisen erittäin vahvan, vaikkapa nyt antivuokraan, antikapitalistisen todella rankan meemin. Mm. on mildimpia, mildimpia, mildimpia joka suuntaan. Eli kaikille on tarjolla jotain, koko sateenkaaren kirjo. Kyllä. Tuosta tuli kyllä mieleen se, että ei tarvitse tehdä omaa, mutta siis yksi verrattuna uusi kulttuurihan on, mä en tiedä, kuin tuttu tämä on teille, mutta siis mitä TikTokissa tehdään paljon, ,han on just se, että johonkin tiettyyn musiikkiin – tehdään, jokainen tekee vähän niin kuin oman version. Ja. Tai että siinä, on joku, siinä voi olla just joku yhteinen tuttu runko, mutta vaikka että se lopetus voi olla pikkasen erilainen. Ja sit se on vähän semmoista kabailua myös, että kuka nyt keksii niin kuin nokkelimman jutun siihen. Kyllä. Ja sitten tulee tämmöisiä trendejä näin. Et se on kyllä myös yksi tämmöinen uusi trendi. On, TikTok-meemi. TikTok-meemi, siis, sähän, TikTok -meemi. TikTok -meemi, siis mm -hmm. joo. Ja siis sehän perustuu nimenomaan tämän musiikin ja tämän tanssin tai jonkun niin kuin pienen esityksen yhdistämiselle. Että sehän, sehän, on taas niin kuin, jos me mietitään sitä perinteistä internetmeemiä, hassu kuva ja sitten teksti yläpuolella, teksti alapuolella. Ja niin tota, toi TikTok-tanssihan, TikTok-meemit on, on, tavallaan niin kuin oma formaatti. sulla on se tietty musiikki ja sulla on se tietty tanssi tai se tietty esitys, minkä sä siinä teet. Ja, ja kuten, kuten, sanoit, niin just näin se toimii, että tavallaan sitten voidaan sille niin kuin – kilpailla tai niin kuin nokitella, että nyt mä teen vähän paremman. Ja, ja, ja se, se, on tavallaan just sitä memet, memetiikka ja sitä, sitä, ollaan sen meemien ytimessä, että nämä on asioita, joita ihmiset haluaa tehdä ja, ja se, se, niin kuin, se, meemi itsessään leviää sillä, että ihmiset tekee siitä uusia versioita. Pitäisikö tässä nyt sitten lähteä pohtimaan tämmöisen internetmeemin perusrakennetta, että siinä on jotain pysyvää, jotain vaihtuvaa, koska se pysyvä osa antaa meille sen tunnistuspohjan. Joo, että se kyllä. on se kuva ja teksti vaihtuu, tai se on se että musiikki, ja tanssi vaihtuu. Ja toinen TikTok-meemi, joka taas on vähän eri, on se, että otetaan jonkun toisen video, missä joku tekee jotain, ja sitten itse kommentoidaan siihen rinnalle. Tulee rinnalle kommentoiva video. Eli kaksi videoa pyörii rinnan, on se alkuperäinen, ja sitten joku tekee jotain muuta ja ehkä vähän parodioi. Se on toinen. Yes. Sitten voisi mennä tähän Ukraina-sodan kontekstiin. Eli vaikka tietysti karmea sotatilanne, mutta sitten tähän viestinnällisestä näkökulmasta voi miettiä, että tähän on sitten syntynyt niin miten te olette nyt nähnyt, että, tai mitä ilmiöitä te olette nähnyt tässä Ukrainan sodan kontekstissa, niin kuin meemejä tai muitakin ehkä viestinnällisiä ilmiöitä? Hei, nyt on aivan pakko siterata. Mulla on eräs kaveri, en nyt häntä yksilöi, mutta hän on erittäin kokenut poliittisen viestinnän ja jopa poliittisen propagandan tekijä. Pitkän linjan on markkinointiosaamista erittäin lukenut ja osaava tyyppi. Ja hänen kommenttiinsa oli, että Ukrainan valtio ja Ukrainan asevoimat tekee maailman parasta propagandaa, mitä hän on ikinä, ikinä nähnyt urallaan. Se on aika hyvin sanottu. Joo. Siis tämä meemi, tästähän on ollut paljon julkisuudessa keskustelua. Et, et, tota, en nyt voi sanoa, että kaikki näistä ajatuksista ovat ihan omia. Mutta toisaalta se on aivan selvää, että, että just tämä, että pro-Ukraina Ukraina, pro -Ukraina meemejä on, on aivan jäätävä liuta. Ehkä tuossa oli Hesarissakin tämä, mikä on tutkijatohtori Saara Särmä, joka tekee ilmeisesti tutkimusta meemien käytöstä politiikassa, niin hän totesi, että, että niin kuin yksi näistä isoimmista meemistä Ukrainan sodan yhteydessä, mikä itsekin, itsekin, oli havainnut, niin mutta hyvä, että sille tuli nyt tieteellinen, tieteellinen tässä, niin tämä ukrainalainen traktorimies, joo, joo. Eli, eli, on tämä meemi, että, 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 että niin kuin ukrainalaiset – traktorien omistajat, eli käytännössä maanviljelijät, niin varastaa venäläisten tankkeja. Tällä tavalla niin kuin tota, äh, aiheuttaa venäläisille hämmennystä. Ja, ja tämä on niin kuin, äh, se, mikä, mikä ihmiltä unohtuu, missä kyllä sen puhutaan paljon, mutta mikä silti unohtuu, on se, että onko tämä itse asiassa totta? Onko yhtään todistettua tapausta, missä joku ukrainalainen... Tota, maanviljelijä olisi varastanut venäläisen taistelupanssarivaunun tai muun panssarivaunun. Mä vähän luulen, että itse asiassa suuri osa näistä, että, että traktorimies varasti panssarivaunun keisestä on sellaisia, että se panssarivaunu on jo tuhottu ja sitten traktorimies käy hinaamassa sen pois, koska se on keskellä jotain tietä tai muuta. Mutta kiinnostaako meitä katsojia tai sodan täällä niin kuin kuulijoita, seuraajia se, että onko se totta. Ei meitä hirveästi kiinnosta, vaan me naureskellaan sille, että he, siellä taas joku, joku venäläinen pahista hävisi sille, että, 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 joku ukrainalainen pappa kävi pöllimässä sen panssarivaunun ja, ja Sehän kutkuttaa monella tavalla. David versus Goliat ja hyvä versus paha. Ja, ja, niin kuin, että kekseliäisyydellä voitetaan tuommoinen niin kuin, musertava sotilaallinen ylivoima. Ja sitten siihen liittyy vielä tämä, mä en tiedä, oliko tämäkin, tuliko tämä suoraan Ukrainan verovirastolta – vai jonkun meemikeksijän kautta, että se on loistava sivujuonne, että Ukrainan verovirasto mukamas kertoo, että – maanviljelijöiden ei tarvitse ilmoittaa tuloina panssarivaunuja, joita he ovat löytäneet Joo. sotatantereelta. Sehän Joo. vaan boostaa sitä. Kyllä. Ja se, että et, et, tuossa Mikko Hyppönen kommentoidaan näitä kyberhyökkäyksiä, että – tässä sodan yhteydessä oli se, että hän totesi, että näistä ei tavallaan voi niin kuin tietää, että onko valtiollinen toimija vai onko tämmöinen yksityinen hakkeriryhmä. Ja, ja tota, että voi olla jompikumpi tai voi olla toinen tai voi olla molemmat. Ja, että on täysin mahdollista, että, että niin kuin johonkin tämmöisen hakkeriryhmään soluttautuu lainausmerkeissä tai täysin tietoisesti tarjotaan niin kuin vaikka uuden hallitukselta tukea. Ja, ja, ja tota, vähän sama juttu on tässä, tässä tota, näissä Ukraina meemeissä, varsinkin tämä traktorimies, joka on varmaan se niin selkeä meemi. Niin tota, se, että kuinka paljon näistä on yksittäisten ukrainalaisten kansalaisten tekemiä ja kuinka paljon tässä on niin kuin hallituksen, hallituksen – tämmöistä tukea. Mä en yhtään ihmettelisi, että vaikka siellä olisi niin kuin, heillähän on tämmöisen niin kun digitaalisen muutoksen virasto, joka oli tehnyt joku tämmöinen, Lähetä Putin Putin ju Jupiteriin, äh, niin sivuston, ja, ja, ja tota, että kuinka paljon he esimerkiksi tukee näitä. Olen aika varma, että tukee, ja, tai että Ukrainan armeija tukee, mutta Ihan mikä on varmasti. se osuus, kuka on tavallaan se niin lähde, ja kuka niin tukee sitä signaalia, niin ei voi sanoa Mä oon aivan varma, että ne menee ristiin siellä. Mm -hmm. että no sekä että. No. Ja sitten tässä on ikään mielenkiintoinen tämä klassinen maanpuolustuksellinen aspekti, että jokainen puolustaa sillä keinolla, mitä on. Ihan tietenkin on ukrainalaisia hakkeriryhmiä, pro-Ukraina-porukkaa, joiden keinot ei ole välttämättä se, että menen tuonne taistelemaan, mutta keinona on tuottaa valtava määrä oivaltavia meemejä plus tietenkin häiritä Venäjän järjestelmiä. Kyllä kuinka selvä teidän mielestä nyt tässä Ukrainan on nähdä niin eri meemeistä se, että kenen pussiin tämä nyt pelaa, että tämmöinen lähtee niin leviämään? No siis onhan tämä, jos miettii ensinnäkin voimasuhteita, niin Venäjällä voi olla ase- aseellinen ylivoima, mutta Ukrainalla on meemillinen ylivoima. Siis Ukrainan meemikulttuurihan ihan käsittämätöntä se pro-Ukraina, tuodetaan lännessä ja Ukraina ulkopuolellakin valtavat määrät. Niin se, sillä on valtava merkitys sille, että kuinka paljon Ukraina saa esimerkiksi avustuksia. Kuinka paljon julkista painostusta jokaisessa maassa kyllä. omaa hallitusta kohtaan. Jot, sehän, sehän on kaikki nimenomaan tämmöistä niin mielipide, mielipidevaikuttamista, että et, et tehdään näitä, näitä Ukraina-juttuja. Se ei tuskin voi laittaa yhtään niin kuin, tota, että tämä meemi olisi se, mikä ratkaisi. Mutta niin. kyllä mä, kun on ollut niin. näitä, että, et, et, niin että lahjoita Ukrainalle rahaa tässä – niin, niin tota, kyllä, mä uskon, että sillä, että tulee niitä silleen, että, että just joku traktorimies pölli, pölli taistelu taistelupanssarivaunu, niin joku voi lahjoittaa ee, Ukrainaan rahaa sille, nostakaa no, vaikka uusi panssarivaunu. Mm -hmm. ja uusi panssarivaunu on uusi traktori mm -hmm. tällä rahalla. Mm -hmm. Eli se tavallaan niin kuin muokkaa sitä, sitä mielikuvaa niin kuin Ukrainan, Ukrainan puolelle. Että ainakin täällä länsimaissa näkyy ihan selkeä, selkeästi se, että Ukraina on niin kuin tässä meemisodassa voitolla, mikä auttaa sitten Ukrainaa just avustuksina, että se virtaa sitä kautta. Ja Venäjällä tiedostetaan tämä, koska siellä on jo pistetty somepalveluita alas ja komennettu influencerit pois Instagramista, että kyllähän Venäjä tietää aivan tasan tarkkaan, kellä tällä hetkellä on somemaailman niin valtaa. Mä oon just sitä miettinyt, että koska jos meillä on tässä tilanteessa Venäjä, tai siis Venäjän hallinto, joka pelaa erilaisilla pelisäännöillä kuin mitä me täällä lännessä ollaan totuttu, niin joo, me voidaan sanoa, että Ukraina nyt johtaa sata tätä meemikisaa tai niin kuin internetmaailmaa. Ja nythän täällä, jos sä oot lännessä, sehän on sellainen tosi turvallinen tapa heittää semmoisia meemejä, missä niin kuin pilkataan Venäjää tai Kremlia ja sitten supportataan, tuetaan tätä niin kuin Ukrainan meininkiä. Mutta voiko olla semmoinen mahdollisuus, että, että, niin kuin, että koska tämä peli menee näin, niin se itse asiassa vaan kylvää lisää aggressiota niin kuin Kremlissä. Et, et, tätä mä oon just miettinyt, että et, jos se venäläinen toimintatapa – ei perustu ihan täysin sama, samoihin laajanalaisuuksiin kuin mitä täällä meillä, niin onko se aina niin selvää, että se on niin kuin hyvä juttu, jos me vaan niin kuin lisätään sitä liekkiä siihen niin kuin viestintään? Mä itse väittäisin, että Kremlin aggressiot ovat varsin sisäsyntyisiä ja mä väitän, etteikä tietoa, mutta mä väitän, että Putinin regiimillä ei ole intressejä selata lännen somen kuvavirtoja. Mä veikkaan, että Putinille ei toimiteta raportteja. Se on niin kuin se ei ole kiva raportti. Niin, niistä meemeistä, mitä liikkuu. Niin. Ja se, mitä mä oon käsittänyt, että Venäjähän – tämä niinku strategia tuntuu olevan, tuntuu olevan enemmänkin nimenomaan tämmöinen niinku sensuuri, että estetään ne meemit. Ja, ja sitten ja sit toisaalta se, mikä, mikä meidän pitää muistaa täällä – on, on, se, että mehän ollaan nyt kuitenkin Euroopassa. Me nähdään tavallaan sitä eurooppalaista meemi, meemikuvastoa. Et, et mä en tiedä, mitä esimerkiksi jonnekin tuonne lähi suunnataan tai Kiinaan tai, tai niinku muualle maailmaan. Venäjällä on V-kontakteissa niin, sikäläisessä palvelussa et, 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 mitä, mitä mm. me siellä liikkuu? Et, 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 tota, mutta mitä on niin nyt kun on puhuttu paljon niin Putinin infosotureista ja Putinin trollit jne., niin et, et, niitä on näkynyt aika vähän netissä. Et, et nyt on sitten ollut asiantuntija että hän on siirtynyt enemmän niin kuin Venäjän sisäiseen informaatiovaikuttamiseen. Et, et se tavallaan, se Venäjän painopiste on nimenomaan näiden sisäisten tiedotuskanavien – Hallinta sille, että he haluaa tietää, miten se liikkuu ja haluaa tuottaa sinne materiaalia. Tavallaan niin kuin tämä ulko, ulkomaailma on ihan. Tavallaan sillä ei ole väliä, mitä ulkomaailmassa liikkuu. Se tiedostetaan, että sinne vaan ei ihmisiä pidä päästä, niin. koska sieltä tulee ikävää se, tietoa niin. Venäjän kannalta. Mutta hei, tässä mulla huvitti se, että kun Putin regimillä ei ole ehkä ihan. Taitoa tuottaa meemejä. Ei tietenkään just niin kuin sä Leivi sanoit, että kun siellä on ihan erilainen kulttuuri. Ei, ei siellä niin kuin pidetä yleisöä käsissä meemeillä, vaan se hoidetaan valtamedian, valtion kontrolloiman median kautta. Mutta se, mikä oli hauska, todella kiinnostava ilmiö, niin ilmeisesti Putinin hallinto oli kuitenkin luonut – tämmöisen valtava video, jossa oli ehkä mä veikkaan, että 80 tai 100 näyttelijää – mutta kaikilla, siis venäläisiä, kaikilla oli valkoiset hupparit, missä oli mustat setarinnuksessa rinnuksessa – ja sitten ne hoki jotain vai laulokone jotain. Se on mieletön niin voiman näyttö, kun tavalliset venäläiset tukevat sotilaitaan Ukrainassa. Niin ajatelkaa, että on pestattu näyttelijät, kuvausryhmät, käsikirjoitukset, Totta. kaikki ja Sitten tuotetaan joku puolentoista minuutin mittainen video. Niin Kuinka paljon ketterämmin täällä lännessä tehdään tavaraa Totta. ihan eri kamasta. Sitten tietysti on meemme. Mä en, en tosi itse osaa sanoa, onko ne lännestä tehtyä vai Venäjällä, mutta tää, että se ratsastaa karhulla. Sehän on. <t Gloria> joo, joo, nämä Putinin, Putinin meemit, kyllähän niitä, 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 niitä löytyy. Että mä, mä, luulen, että on sekä että. Ja se, mikä on ihan todella kiinnostavaa, että odotetaan tuo Putinin macho että se rat, ratsastaa ilman paitaa karhulla. Niin tämä on mun hauska, koska tämä toimii kaikilla puolilla. Koska on venäläisen, siis pro putinin jakajana, se, se, hänen silminhän se näyttää siltä, että oi, mikä mahtava, karismaattinen, matso hallitsija. Ja kun länsimainen jakaa sen, ei sen tarvitse laittaa saatesanoja, kun kaikki on silleen bua. että onpa vähän naurettavaa. Niin se on mm. mun hauskaa, hauska. Se on vähän välimuoto. Mietipä, saa niinistä Niinistö ratsastamassa niin, karhulla. Niin, niin kaikki nauraisi. Olisi, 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 olisi niinku kummallista. Se, olisi, se herättäisi olisi niinku hämmästystä, että mitä niinku kukaan Joo. tekee. Ei meidän kulttuurissa ole tuollasta. Mehän nauretaan sille. Niin on kiinnostavaa. Sama teksti, ilman, sama kuva ilman mitään saatteita toimii eri tavalla riippuen kukaan sen jakaja. Niin, pikkasen erilainen just hierarkia ja johtamiskulttuuri huomaa. Siinä on se ero ehkä länt länteen ja itään. Mutta miten tuosta tuli se vielä mieleen, että onko teidän mielestä meemeissä jotain pelisääntöjä, että siis pitääkö niitä kohdistaa jotenkin ylös vai alaspäin? Eli Onko se niin hmm. jotenkin yhtä ok tehdä meemejä vaikka hallitsijoista kuin sitten tavan, tavan kansalaisista? tunnistamattomista tavallisista kansalaisista, joo. Siis, että kyllähän meillä on tällaisia meemejä, missä niin kuin pilkataan ehkä jotain elämän, tiettyä elämäntapaa tai tiettyä elämäntyyliä tai tiettyä Vaikka usko Vaikkapa meillä on sekä rokotevastaisia meemejä että pro-rokotemeemejä. Ja nehän on suunnattu tavallisille kansalaisille. Joo, ne, usein on tämmöisiä niin. tavallaan niin kuin ihmisarkityyppejä. Niin. Että et voi olla vaikka huolestunut perheenäiti tai, tai, tai tota tämmöinen rikas keskiluokkainen ö, heteromies, joka, joka ei välitä muista ihmisistä. Ne, ne, tavallaan, ne tavallaan tulee aina niinku semmoisina niinku karikatyyreinä ihmistyypeistä, että harvemmin on mitään niin Sitten sit jos on, on niinku ihmisistä, niin kyllä ne yleensä tuntuu olevan, tai yksittäistä ihmistä, niin kyllä ne sit yleensä on jotain niinku tämmöisiä tämmöisiä niin tunnettuja, tunnettuja vaikuttajia. Öö, Paavo väyryneen hän on itse asiassa Kyllä, yksi. Hissistä tuleva Kuulin oikein, tarvitaanko täällä presidenttiehdokasta? Joo, tai milloin joo. mitäkin. Ja, ja tämmöinen niinku Paavo Väyrysen niinku lannistumattomuus, niinku, positiivisesti ehkä lannistumattomuus, negatiivisesti pyrkiryys, että Paavo on aina valmis mihinkä tahansa, jos jotain tarvitaan, niin Paavo tulee ikään kuin vapaaehtoisena. Päivi Räsänen vastustaa aina kaikkia. Kyllä, Ihan sanomisen... kaikki. Mä ajattelin kanssa Päivi Mutta se nimenomaan pitää mennä näin, että jos on tunnistettava henkilö, niin silloin sen on suuntauduttava niin sanotusti ylöspäin vallanpitäji ja tavalliseen kansaan tehdään tämmöisiä tunnistamattomia, geneerisiä. Vähä, vähän, ikävämpi, ikävämpi, ilmentymä on tietty se, että kun on, on tavallaan niin kuin – Tavallaan tunnistamaton ihminen, josta tehdään tämmöinen niin kuin negatiivinen meemi. Mm. Eli Bad Luck Brian esimerkiksi oli yksi tämmöinen – ehkä 12-vuotias eh, poika. Hammasraudoilla. Hammasraudoilla. Ja, ja, ja tavallaan se meemi, meemi perustui niin kuin siihen, että mitä tahansa hän tekikään, niin hänellä aina kävi huonosti. Mutta mut – Tämä Brian, Brian, hän oli ihan oikea ihminen, mm -hmm. että et, tota, hänelle ilmeisesti koitu, koitu siitä seurauksia. Näitä näit juttuja on, on tota, maailmalla muitakin, että on ollut on. Risu Äijä oli tällainen, Joo, joka lähti tota. vähän liikkeelle ja sitten se Raukka, se oli ikärttyinen vanha mies, joka sitten ihan hirveästi, kun hänestä tehtiin sitten niitä Joo. Et, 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 et se, se, se tavallaan niin kuin tuommoisissa tilanteissa harvemmin vaikuttaa siltä, että se olisi ainakaan niin kuin tietoisesti – pilkattu juuri sitä ihmistä, mm -hmm. tämä tää risua ja tai risumies on ehkä niin kuin negatiivisin esimerkki, että siinä, siinä oli tavallaan selkeästi se tietty ihminen, mutta mut se ei ollut Ehkä siinä mielessä niin kuin henkilökohtaista, että juuri tämä etunimi, sukunimi, eli risumies persoona, sekoilee, henkilö. vaan se oli enemmänkin niin kuin, että tulipa outo, outo tyyppi vastaan. Mutta totta kai ei se sitä sen meemin kohdetta itseään, itseään niin kuin yhtään lohduta. Ei lohduta se, että hän joutuu olemaan esimerkkinä kaikista Suomen kärtysistä kirolevista vanhoista miehistä. Juuri näin. Ja hän, hän tämä, kuoli sitten ja sitten tuli taas tämä, että, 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 oliko, oliko tämä niin kun meemiytyminen ja sen, sen kautta niin tullut tämmöinen kiusaaminen tai negatiivinen huomio syynä siihen. Et, et, niin kun kyllä näitä, näitä niin kun esimerkkejä on, mutta et, et yleensä tosiaan tää niin kun, jos tehdään henkilökohtaisia meemejä, niin se on joku, joku niin kun vallankäyttäjä, joku semmoinen, joka on tavallaan täysin tietoisesti tuonut itseään, itseään esiin. Joo, ikävä kohtalo kyllä toi, jos haluamattaan päätyy niin kuin koko kansan meemiksi. Mm. Kyllä, Nä, näitähän on. on. Ja toisaalta sitten näitä jotkut on yrittänyt kaupallistaa. Et, et tavallaan, niin, okei, okay, no mulla on tämä niin kuin meemi, meemi yleisö tavallaan jo, joten yritetäänpä nyt että kat, katsoa, että saisiko näistä sitten jotain niin kuin rahaa irti. Siis joo, joidenkin valokuvien oikeuksia, tunnettujen meemivalokuvien oikeuksiahan on myyty. Se, mikä se on Disaster se jossa on joo. lapsi hymyilee ja tulipato, tulipalo taustalla. Niin se kuvahan on ihan myyty, sen ja sit, oikeudet. Ja sitten tämä Hide the Pain Harold, mikä on tämä valkotukkainen vanhempi herrasmies, joka, joka hymyilee tosi surumielisesti. Joo. Hänhän on joku niinku tämmöinen stockfotomalli ollut ja sieltä niinku löytyneitä. Hän on ollut jossain, tehdä tapahtumassa, tai taitaa olla tehdäksi joku näitä itse tuotettuja, mutta on ollut puhumassa, se on joku Ukraina, ei ukrainalainen, kun siis unkarilainen tämmöinen 70 pappa, ja, ja tota, ollut niin puhumassa, ja ilmeisesti hän on, hän, hän tavallaan, joku niin kertonut aika avoimesti siitä, että hän tavallaan ahdistui hirveästi, että hänestä tuli tämmöinen niin meemi. Mutta sitten hän tavallaan ymmärtää, että ehkä hän voi käyttää tätä johonkin niin hyvään, niin. tätä, tätä niin kuin, sitä kautta tullutta niin kuin, huomiota. Koska se ei ole kuitenkaan henkilökohtaista, mutta siitä pitää päästä yli, koska oma valokuva tuntuu äärimmäisen henkilökohtaiselta. Ja se ei kuitenkaan ole niiden käyttäjien jakajien mielestä, se ei ole henkilökohtaista. Vaikea, juuri näin, vaikea näin, tilanne. Juuri näin. Tavallaan, tavallaan, se ihminen on siinä niin kuin vaan tämmöinen väline. Mm -hmm. Että tässä nyt on surumielisesti hymyilevä vanha mies. Mm -hmm. Joo, voitaisiin pikkuhiljaa alkaa lopetella, mutta tuleeko teillä vielä mieleen jotakin ihan näistä ajankohtaisista yhteiskunnallisista teemoista vielä jotakin meemejä tai meemeihin liittyvää, mitä nyt vielä haluaa nostaa? Hei, yksi mikä tulee mieleen, mä en tiedä enää liittyykö tämä meemeihin, mutta mä tässä meemikulttuuria katsoessani tajusin, että tämä jatkuva kivipaperisakset leikki, kun siinähän ei ole voittajaa. Aina kivipaperisaksissa aina, aina löytyy joku, joka voittaa toisen ikuinen ympyrä niin mä tajusin tämän, että Putinin hallinto, venäläinen kulttuuri perustuu siihen niin kuin voimaan ja valtaan. Että ratsastetaan karhuilla tai hevosilla ja niin kuin näytetään voimaa. Tämä on se juttu. Ja sitä he kuvittelee ihan aidosti siellä, että sitä voi voittaa. Se, joka on vahvin, se, joka on eniten valtaa, niin se on, niin kuin, se on ihan ultimaatum, Se on kivi. Mutta mut sitten tuleekin paperi ja sitten tuleekin joku ö, ö, Ukrainan presidentti, joka kulkee maastovaatteissa – oman tiiminsä kanssa, on ikään kuin läsnä kansalaisille ja puhuu läsnä. Niin se onkin yhtäkkiä paperi, joka, joka voitti kiven. Ja tämä on mielestäni todella mielenkiintoista, että mikä on sitten se, joka voittaa aikanaan paperin. Totta. Joo, siis itse asiassa Zelensky, on, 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 hänestä hän on kanssa itse asiassa, jäi niin kuin mainitsen, hän on tavallaan kanssa meemiytynyt tietyllä tavalla, että, että hän on se, se niin kuin tullut tämmöinen, siis ehkä tämmöinen, ehkä menee tämmöisen perinteisempään niin kuin sankarimyyttiin, mutta sankarimyytit hän on toisaalta niin kuin meemejä kanssa. Mm -hmm. Ja vaikka hän on itse sanonut, että hän ei tavallaan niin kuin halua olla mikään tämmöinen sankari. Toisaalta sankari hän on, pitää jo. sanoa. Niin. Sankari sanoo aina, että olla. en ole sankari. Niin, tai että, ja että en halua olla sankari. Mutta hänestä on tullut myös tämmöinen tietynlainen, tietynlainen meemisin perinteisessä merkityksessä, että hän on – hän, hän, tavallaan niin kuin luo, luo toivoa, että se niin kuin ajatus siitä, että meillä on tämmöinen presidentti. Ja huomaa, meillä. Niin, niin. E, e, eihän eihän, e e e e e e ole mikään niin kuin minun presidenttini, eihän mm. hän ole Suomen presidentti, mm. mutta mut tavallaan. Et, meidän, et, et, puolellamme. meidän puolella. Meidän mm. puolella, tämmöisen niin kuin eurooppalaisen yhteisön puolen. Sekin on tavallaan niin kuin tämmöistä omanlaistaan niin kuin meemiytymistä. Ja mä veikkaan, että se on aika tuotettua kyllä myös. On varmasti, Joo, on varmasti. siellä on hyvä viestintäkoneisto. On. Ja näyttelijätausta ja, ja muuta, niin on. kuvitella, on. Että... On, on. Mut, mut siis on... loistava kameran kanssa. Mutta tämä on tavallaan just se, mitä mä tuossa sivusin, sivusin, kun puhun tästä traktorimiehestä, että et, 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 et niin onko tämä tuotettu, onko sitä totta, onko sitä valhetta. Ei meitä oikeastaan kiinnosta, kun se on niin kuin on meidän puolella niin sanotusti, niin me halutaan uskoa siihen. Vaikka me tiedetään, totta kai jos joku kysyy, mutta uskotko tuota Ukrainan pistää, En tietenkään ole se oikea vastaus. Totta kai ne siellä laittaa propagandaa, mutta kyllä mä niille traktorivideoille nauran, että taas meni yksi, yksi vaan, koska tavallaan Tart tavallaan minä ja, mm. ja varmaan melkein kaikki muutkin Euroopassa haluaa uskoa siihen, että näin se, näin se niin kuin toimisi. Tämä on tavallaan, ollaan se meemivaikuttamisen ytimessä. Kyllä, tarttuvaa ja affektiivista. Kyllä. Juuri näin. Mutta jes, kiitos teille Jussi ja katlinen Lopetellaan tähän tämä jakso. Kiitos. Kiitos. Ja kiitos katselijoille ja kuuntelijoille. Ja pankaa taas tuttuun kommentteja, että mitä ajatuksia heräsi. Ja me nähdään sitten seuraavissa jaksoissa. Moi moi.